sulla on tosi paljon apua tästä sun normielämässä. Että sä voit tehdä sun kavereitten kanssa vähän parempaa ruokaa ja nauttia elämästä ihan erilaisella tasolla, mitä niinku ennen. Kokin tyypillinen työpäivä koostuu kuorman purkamisesta, siivoamisesta, tiskaamisesta, esivalmistelusta, pilkkomisesta, keittämisestä. Sitten loppujen lopuksi se päätyy siihen annosten esille laittamiseen, jotka lähtee asiakkaalle. Ja vielä ennen kuin sä pääset lähteä kotiin, niin sun pitää tiskaa se lautanen ja siivoo jälkes pois. Välillä venyy vähän pidemmäksi, välillä jää vähän lyhyemmäksi, mutta hauskaa meillä on aina. Oleellisia on se ahkeruus ja omanlainen kunnianhimo ja nälkä siihen, että jaksaa ja haluaa ja kiinnostaa, oppii uutta ja nähdä uutta ja maistaa ja haistaa. Ja totta kai sit helpottaa huomattavasti huumorintaju ja sanotaan, että semmoinen yhteisöhenki, että siellä ei kuitenkaan kukaan yksin ole. Me pelataan kuitenkin samassa joukkueessa kaikki samaan maaliin. Ainakin vielä. Niin. Kokkina voi edetä no ihan ravintola-alan tehtävät totta kai kokista vuoropäällikön kautta keittiömestariksi, keittiöpäälliköksi. Mutta sitten polkuja riittää niin kun esimerkiksi ammattikouluun opettamaan. Sitten susta voi tulla TV-kokki, niin kuin meidän Henkka tai sitten Björkin Tomi tai kumppanit, ketä näitä nyt on. Mutta tiehaaroja on monia. Saat olla visuaalinen, sä saat tehdä periaatteessa. Tietyssä pisteessä saat tehdä mitä sä haluut, mikä näyttää hyvältä, mikä tuntuu, mikä maistuu hyvältä. Semmoinen vapaus. Koska tää on hauskaa. Kokin työ on tosi hauskaa. Just nimenomaan sen takia, että sä joudut oppimaan koko ajan tosi paljon uutta. Meillä on hyvä jengi ja sitten on, niin kun, on hauska tehdä käsillä. Jos tykkää tehdä käsillä töitä, niin pääsee toteuttamaan itseensä tosi hyvin. Myös niin kun, taiteellisesta näkökulmasta.